koko viljelijänä kotitilalla siinä toimisemaan. Päätoimisena teidän maatalouskoneen korjausta. Näin korjaamaan meidän kotitila on ollut 2005 asti lypsykarja tila, josta tämä loppuvaiheessa siirryttiin suorakylvöön 2004. Lähtökohta sille suorakylvölle oli aika otollinen, kun siellä on ollut viherkiertoa tai heinäkiertoa aika paljon, niin se suorakylvölle niin siirtyminen oli aika helppoa. Se onnistuminen oli aika nopeata. Ja kaikki kevätviljat on 2004 lähtien siis suorakylvettyä. Syysviljelä on ollut kyntöä ja nyt muutama vuosi on käytetty kultivaattoria. Se on siipiterä kultivaattori, joka kääntää koko maan ympäri ja siihen sitten tasattuja kylvä päälle. Se tuntuu olevan aika nopea ja helppo tuossa. Kevät rypsiä on kokeiltu kevyellä äästyksellä ja ilman mitään suorakylvänä. Ja nyt sitten pari vuotta on ollut kevät rapsia, niin se on ollut lautasmokkarin kanssa ensin ja siihen sitten suorakylvän päälle. Niin silloin ollaan päästy jo satoihinkin, että nämä rypsikokeilut meni aika epäonnistuneita oli. Tilan koko on 41 hehtaaria ja viime vuonna siinä oli aikamoinen katras eri viljalajeja. Että syysviljasta oli ruista, syysvehnää ja syysrapsia. Ja syysvehnää 5 hehtaaria kylvin uudestaan kevätvehnällä. Ja kauraa oli 6 hehtaaria, ärkäpapua 7 hehtaaria ja loput oli sitten noita ruokaperunaa, luonnonlaidut ja monimuotoisuuspeltoa. Tässä on päätila, sijaitsee täällä päin. Ja tää on niin kuin Mäntsälän Pormontion varressa. Ja tilaa alkoo 2 ojaa, mitkä taas mahdollistaa. Täällä on jonkun verran mäkimaastoa, että siinä pystyy syysviljaa kylvään. Se koekenttä, missä oli, oli tällä pellolla. Siinä oli kylmättynä mattykaura. Keräkasveja otin 2015 tukipottia kasvattamaan ja samalla ajatuksella oli tuo pellon kasvukunta, kun meillä oli pitkään käytettiin vehnää, ohraa ja kauraa, kerättiin niillä. Oli sitten kun loppui tuo lypsykarjan pito ja se toi vähän heinää kasvussa, niin se alkoi näkymään siinä pellon kasvukunnassa sekin, että vaikka se oli suora kylvänä, niin silti siinä huomasi, että heikkona vuosina siellä salajan paikat näkyy paljon paremmin kuin olisi tarvis. Niin siihen sitten härkäpappu alettiin käyttää kiertoon mukaan ja sitten kypsiä. Mutta sitten meinasin, että tuo kereä kasvi voisi olla siinä apuna kanssa, että saisi siinä kylvännyt naapuritilalle kanssa, missä tämä viljanviljely on vähän sellaista vielä sivutoimisempaa. Eli siinä on kevätkylvä ja rikkakasvin torjunta ja puinti on tämmöinen, millä on vetänyt sitä palettia läpi ja siellä sitten joskus on päässyt tuo rikkakasvipää ongelmaksi asti, niin keväällä on huomannut, että jos on oikein rikkakasvinen paikka, niin tuo suora kylvä sillä meidän koneella on ollut paljon helpompaa siinä rikkakasvilliseen maahan, että se murustuu ja siinä on ollut huomattavasti helpompi se kylvätapahtuma, että jos on oikein savinen kohta ja mikä ei muuta kuin viljan sänki on vesi hieman pois siitä, niin keväällä kun menen kylvämään siihen kohtaan, niin Vantaat ei mennä maasta läpi, kun se on kevät sateet vähän kovettanut vielä pintaa, mutta sitten jos siinä on rikkakasvi oikein juolaveenä ja vähän muutakin, niin maan mure, kylvän aikana murestuu sitä pinnastakin ihan eri tavalla. Että siitä tuli tämä ajatus, että keräkasvi voisi olla apuna siinäkin. Sitten sitä pohdintaa oli siinä 2015 keväällä, että millä tuo keräkasvi kylvä ja mitä se aiheuttaa ongelmia, niin rikkakasviaineiden ja tuon sanon pienentymisen takia mä ajattelin, että se kokeillaan sillä pintalevittymillä mönkkerillä. Ja silloin tuli hommattua noita, tuossa on tuo siemenkustannuksen laskinto, löysin kuitin vielä eilen illan, niin ei se kovin kallis tuo siemenkustannus tuolle keräkasvin kylvölle, niin sekin sai silloin tekemään sen päätöksen, että voidaan sitä kokeilla. Ja sitten tuli se kylvän ajankohta, hommasin itselleen laisen Vistekin tällaisen sähkölevittimen mönkkerin taakse. Sillä sitten alettiin kylvämään kaikki 2015
kaikille pintalaisille sen tuen, niin siemen oli sen verran reippaasti hommattua, että tehdään se joka pelolla sitten. Ja ongelmaksi vaan tuli sitten tämä kiertokoe tekeminen, tai ohjaan siinä oli ja laskukaava oli helppo, mutta se, että siinä kiertokokeilla sai jonkun tuloksen, mitä pystyi vertaamaan sinne, niin se alkoi olemaan vähän sellaista itsensä riivaamista, niin en oikein ollut itse tyytyväinen siihen. Varsinkin Raiheinen kanssa oli toi siemenen tulo sieltä tietty nopeutta ja tietyn verran pitäisi siemeltä tulla, niin se tuntui, että se ei tule ja hetken päästä tulikin reilusti taas. Että se, siinä oli jo kylmä epätarkkuusta aika paljon ja sitten kun sitä kävin itse tarkastamassa pellolla, niin huomasi siellä selkeästi, että ei se niin lähtenyt kunnolla itämään. Mutta 2015 oli tilatarkastus silloin ja siinä vaiheessa kyllä löydettiin joka pellolta, että oli itämies Raiheinia ja valkoapiloita löytyy, että kyllä se tarkastuksesta läpi meni silloin. Silloin 2015 tuli ajatus siitä, että tämä keräikäs kylmä voisi tapahtua vähän toiseen, mutta kumminkin kylmän jälkeen. Ja silloin suunnittelin sähköpneumaattisen kylmäkoneen hommaamista ja tein jo siitä tilauksen, mutta se toimitus vähän viivästyi silloin tai se jäi toimittamatta silloin kevään aikana sitten kokonaan. Niin päädyin sitten 2016 lainaamaan tällaista Lehlin supervarioa. Siinä oli hieman parempi onnistunut se kylvötarkkuus. Se tavara juoksetti paremmin. Tämä on yhdeltä asiakkaan tilalta lainasin, kun se ilmoitti, kun kysyin siltä. Niin käytin tuota sitten, kun kerkesin myymään sen edellisen kylvökoneen eteenpäin. Niin tällaista hoidettiin 2016 kylvä. Tosin silloinkin sama ongelma oli syksyllä kunnin jälkeen havaittavissa, että ei keräkasvi ollut lopullisesti taimittunut niin hyvin kuin piti. Ja silloin huomasin aika hyvin sen, että kun härkäpapu oli kylvetty valkoapilla, niin vaikka siellä kävi silloin kylvän jälkeen katsomassa, että siellä on apilaa näkyy selkeästi, niin kunnin jälkeen sieltä pellosta ei oikeasti apilaa löytynyt kuin niistä aukkopaikoista. Sitten vuosi 2017, tässä on kuva siitä koekentän kylvöstä. Siinä on tuo pistekin laitettu kylvökoneen keulalle ja se puhaltaa tuohon renkaiden eteen. Ja siellä on perässä myös jälkihara, mikä vähän auttaa siinä muokkaamisessa ja kääntää sitä pehkua jonkun perään. Pölinä nousee perästä. Niin kyse. Ja sitten tämä varsinainen kylvökone on tässä vieressä tuo 8 metrin työleveyteen päädyin kokeilemaan, että riittääkö kylvötarkkuus, kun valmistaja lupasi tuolle 6 metriä tarkkuudeksi. Ajattelin, että se 8 metriä on vielä helposti koottavissa, tuo käsillä kootaan tuo kylvökone kasa, että se on vielä 3 metriä levyinen. Ja sitten kevään aikana suunnittelin sen ja sain koneen ja rakentelin sen. Tuossa siitä vähän tarkempi kuva, että siinä on 55 rikka äkeen piikkiä, tosin on käännetty väärinpäin, eli se on jättävämpi se piikki. Mulla on ollut kokeessa rikka S 2014 härkäpaukun sänkeä, tai kylvän jälkeen ajattelin sitä rikkakasvin torjuntaa kokeilla luomumenetelmillä, mutta totesin sen kahden vedon jälkeen, että se kerää kaiken oleen sieltä pelusta. Olkikasoja 15 metrin välein aina, kun joutui koneen nostaa ylös, kun kaikki olki, mitä maassa oli, se kerääntyi sinne rikkaakien piikkeihin kiinni. Eikä se, vaikka kuinka sääti konetta, niin sitä ei saanut jättäväksi. Niin, tuossa on nyt 15 sentin piikkiväli. Se voisi olla pikkasen vielä tiuhempikin, mutta tällä kun härkäpapuun kylvin taimikorkeus oli noin, tässä olisi 15-20 senttiä oli härkäpapuun korkeus siinä vaiheessa, kun olin kylvämässä, niin se toimii yhtään katkennut oikein, tai siis huomannut, että olisi kasvia vioittanut ja vielä näki siitä välistä, kun se kylvi, niin maa muokkautui samalla aavistuksen verran, että pöly nousi siellä jäljessä. Ja nämä suuttimet tuossa on, mitkä on 8 kappaletta, niin ne puhaltaa eteenpäin, jonka jälkeen nämä piikit hoitaa sen multaamisen. Työsyvyys pysyy nämä kottikärryn pyörillä ja sitähän on vielä keskellä lisätty 2 paria, että se pysyy sen verran, että se piikki kosketus on sentin verran painaa mahtavasti. Tämä on sitten sähköpneumaattinen tämä kylvökone, niin sen kylvötarkkuus on aika paljon parempi kuin sen
niskamallisen levittäminen. Ja sillä pystyy säätämään sitten, jos haluaa ajonopeutta kasvattaa, niin telojen muuttamalla saa lisää syöttömäärää. Koneihin tarvitaan sen verran, että piikit maksoi 4 € kappale ja kylpykone oli 2,5 tonnia suurin piirtein. Tarkkaan summaa en muista. Ja vähän runkoa itse. Pääsi halvemmalle, kun käytetyn rikkaakeen, mistä olisi piikkejä repänyt irti. Se oli se toinen variaatio, mitä suunnittelin. Ei tullut halpoja rikkaakeita myyntiin. Tuolla sillä mentiin ja sillä on tarkoitus jatkaa se, että toinen käyttötarkoitus täällä mulla on ollut se, että syysviljan kasvua yrittää pitää mahdollisimman paljon kierrossa ja sitten välikasvina sinne laittaisi yksivuotisen vihermassa lisäävän palkomesinkään. Eli se olisi 2-vuotinen kumminkin, niin se olisi silloin satovuonna keväällä kylvä sinne orasvaiheessa, jolloin se saisi sitten syksyllä raus kasvaa ja seuraavan vuoden heinäkuussa pääsisi seuraavan syysviljan kylvää siihen. Jäskö 1,5 vuotta siinä varsinaisena niin pierikasvina se valkomesikkä, tai sitten puna-apila tai joku vastaava. Se sillä on niin ajatuksen, että se pääsi sitten sinne syysviljan oraaseen vielä kylväämään tasaisen kasvuston. Mä kokeilin silloin 3 hehtaarin alalla sitä valkomesikkää sillä mistäkin viskalla levittää, niin se onnistui paisteissa, missä oli vähän enemmän levitetty mitä muualla. Kasvoi sitten se valkomesikka päästeessä härkäpavun kylvyn lopulla osalta sitten vähäksi aikaa siihen. Onko jollain kysyttävää, että saa keskeyttää, vai meneekö liian nopeeseen vauhtiin? Mites sä kyllät nimenomaan härkäpavun, että onko se niin kuin miettinyt? No kyllä mä siis riippuu aina mikä on sen pelon syksyn tarkoitus, että meneekö syysviljelle vai ei, että ei sitä kannata kylvää, jos ajatuksena. No, viime syksynä petti ajatukset kyllä tosin, että syysviljaa ei paljon päässyt viime syksynä. Kevätviljalla, että niin kuin... No, kevätviljan perään, kauran perään tullut syysvehnää ja ruusta kylmettä, että ei ne ole. Mutta eteen tehty niin kuin keväällä vastaavasti, kun nyt kylmit siellä suorituskoneella, niin ette patellut esimerkiksi kauraa. No se voi olla, että mä kylmäsin. Mulla on kauraani tolle, että jos se jaksa irrottaa, se mulla on vielä se, että se pystyy siirtämään myös siihen takaisin. Ja se on vaan se aika hyvin meni siinä, vaikka se joutuu erikseen täysin automaattinen kylvölaite. Katkaisi ja joutuu aina, kun kylvökoneen tuli päättyä, niin katkaisemaan. Ja siinä on musta tekijä lisää. Että... Mutta tämä kyllä niin kuin... Se voi olla, että kyllä se kaura kylmän tänne. Raiheena sinne sekaan, että näkee nyt kuitenkin keväällä ajatuksessa menee, että... Onko viitonen verkkuun riittää tehontaa hyvin sitten vai onko? Joo, ei se, se ei ole lisää. Kyllä siitä vähän liian nopeiksi kasvaa valoa muutenkin. Keimiässä kello piti olla kädessä, että sai... Onko se työmeneekin sulla tuolla yhdistelmällä olla? No mulla ei ollut niitä säätöteloja, että mä joudun sen takia rajoittamaan kylmänopeutta tuohon 8 km/h, että se... Sä et tarpeeksi siementä läpi, kun mulla ei niitä teloja sanonut riittävästi, niin mulla on ne lisätelat sinne, niin silloin voi vaan kasvattaa kylmän opasta vielä. Se nyt on. Siinä kympin tuntumassa varmaan pysyy kuskikiveä penkillä hyvin. Riippuu paljon pelloista, missä kylmää. Paljon sähkötolppia. Tuo 8 metriä alkaa sähkötolppien kanssa olemaan vähän sellainen, että siinä ei kauheasti kannata. Yrittää liikoja. Sellainen oli tuos. Sitten se, tuossa on siltä koekkeen tätä, mitä sieltä tehtiin. Kylvä oli 13.5. Silloin tuli se Italian raiheena. Laikettä nyt en muista, kyllä jossa on paperissa kirjoitettuna, mutta viime vuotena sää oli ihan haastava tää. Lämpökäyrä on tuosta hirvihaarasta, että se ei ihan vastaa, tuo sademäärät ei vastaa kyllä mitä meillä oli. Suuntaan antavaa, että aika reilusti jäi muista vuosista tuo lämpösumma. Puintiin mennessä oli 1073 astetta lämpösumma. Mä otin viime vuonna käyttöön tuon manganisulfaatin. Totesin sen aika hyväksi, kun mä aikaisemmin näitä hivenaineita
käyttänyt rikkakasvun myrkytyksen, mutta niiden kanssa on aina ongelma se, että se, mitä on käyttänyt, niin ei oikein lähinnä vettä viittaavia aineita, jotka sitten sen liukeneminen sinne ruistusveden joukkoon on vähän ongelmallista, niin hain biofarmit ja mangani suppaat, joita nyt käytin sitä. Totesin aika hyväksi tavaraksi, ainakin helppo tehdä ruistusnesteitä. Moittusta käytin 2 kertaa korjavaamisteena. Sitten on kysyttävällistä. Mä sanoin, että siinä oli se lämpökäyrä, kun kuinin jälkeen ei tosiaan ole oikein mitään kertynyt. Mutta oli vettä. Niin, paitsi vettä. Että kun semmoinenkin määritys on tehty, että 500 astetta yli nollan olevaa lämpösummaa pitäisi tulla, että jos tuossa vaiheessa vasta kylmäisi keräinen kasvi, että se niin tehtisi järkevästi kasvamaan. Mutta tuo kuvaa myöskin sitä, että siihen ei tosi lyhyt aika sitten sen Italian raiheen enää niin kuin sen kauran pois puimisen jälkeen. Vähän se nousi sieltä sängistä ylös. Kyllä se jonkun verran nousi. Silti siitä huolimatta, että se siltikin vielä kasvoi. Vettä oli ainakin riittävästi. Se kyllä tästä sarossakin huomasi. Että tässä on AgriSmartin tarjoamia NDVI-luvia lohkolta. Että kylvön jälkeen 7.6. on tämä kuva. Siellä nämä arvot muuttuu sitten siellä, että ne on värisävyt eikä paikkansa joka kuvassa. Että se on aika tasaisesti, tämä korkein töyry on tässä kohtaa siinä pellossa. Ja täällä on sitten oja menee täällä laajassa. Koekenttä sijaitsi aika eli vain tässä kohtaa peltoa. Ja sitten tämä oli heinäkuun 4. päivä, milloin on suurin kasvustumassa todettu siellä pellossa. Ja sitten kun lähdettiin 15.9. puintia, niin kasvustumin massa väheni jo huomattavasti. Että tässä on vanha ojalinja näkyy selkeästi. Pari vuotta sitten käännettiin ympäri ja siinä laitettiin yksi lisäputki vielä lisää siinä. Meillä oli siellä se keräjäkasvipäivät, niin silloin todettiin sen tämä painemittarilla se nämä laitettiin sitä penetrometrilla, missä löytyy tuo pyntö vaan pohjan, niin meillä oli yksi kohta, mistä kaivettiin se testiruutu ja sitten kokeiltiin sitä penetrometriä, niin sillä ei vihreältä päästy pois ollenkaan koko penetrometrin matkalle, että siellä suora kylvä on aiheuttanut kohdutta, että siinä on hävinnyt kaikki kyntöanturat sieltä. Sitten pellon huonon kohta. Kumminkin täällä ylälaidassa oleva, missä on paljon koneliikettä, niin koneella ajetaan, väistetään jo, niin siellä sitten penetrometri löysi ja siellä tehtiin sitten kuoppatestissäkin löytyy kasvuongelma on, mutta metsälaatinen lohko siellä. Sitten on heinäkuun lopuun tai elokuun vaihteessa, niin tuon näköistä oli kasvulohko, kauran kasvaminen. Kuitenkin ilmeisesti aika hyvin kuitenkin läpäisee vettä, koska nyt on aika paljon sadetta viime kesänä, niin ei siellä mitään varmaan kosteus onkaan. Ei ole, kun se suorakylvässä on se heti sateen jälkeen sitten huomaa, että vettä on pinnalla enemmän kuin siinä naapurin nuoretulla, mutta ei se sen pitempään siinä viihdy. Tässä pellolla oli sellainen erikoinen ongelma, kun siitä laitettiin se keskellä sen ojankohta tukkoon, niin siinä naapuri hakkautti avohakkuun 500 metrin päässä peltoaukeesta, niin sadeveden määrä sateiden jälkeen lisääntyi sinne peltoaukeelle. Se kaikki meni sitten viemäriä pitkin, mikä oli laitettu umpiputkeen, niin sitten kun se hakkuut oli tehty, niin se veden pintavalma oli niin lisääntynyt, että se putki ei enää riittänyt, vaan se tuli pellon yli. Jonka jälkeen sitten 2014 totesin, että pistää siihen yksi putki lisää vielä, 200 putki siihen, ja siihen loppui se ongelma. Sitten on 10.9. kuvalohkolta. Tässä on se pellon heikoin kohta,
liittymä sinne tässä alavaihdossa, missä se koekenttä sijaitsi suurin piirtein täällä näin. Niin ilmeisesti se kokouskortistoinnin lohkonsa toi jo 8 000. Mä siilossa oleva arvioin 7 000. Ja ennen puintia, niin jos sä et ole sallinut, niin olisi kyllä viikko vielä odotettu, että nämä ajourat oli vielä aika vihreitä ja tämä päisteessä oleva tämä vihreä alue, niin tämä ei kokonaan hävinnyt, kun puinti aloitettiin. Mutta sääolosuhteet ei sallinut, että olisi mun enää odottaa. Ja tässä on sitten kuva puintien välistä, kun siellä käytetään erikoispuinnin koekentän vetämässä 26. päivä. Satoa tuli aika reilusti, että yllätyn. Se oli ensimmäinen vuosi, kun oli matto ja mulla kylmässä. Sen verran totesin siinä päisteessä, missä oli mennyt päällekkäin kylmät, niin lisää typellä, jossa sato on saanut vielä kasvattua. Ei ollut vielä kasvin maksimi siinä käytössä. Tässä maksimisato, mitä kasvi pystyy antamaan, että päisteessä oli niin vihreätä vielä se kasvu, kun alettiin kumimaan. Se puoli metrin matka, missä loppulanta on vähän reilummin kertynyt. Aika vihreät oli vielä, että olisi vielä kasvanut aikaa. Siihen vielä loppukevennyksenä. Jos ei meitä olisi, niin ei olisi ruokaa.